tällä hetkellä hiveltävää, katseltavaa, kun katselee. Liikkuminen on hienoa. Katsotaan tämän nuoren taitorin. Näittekö minkä maalin kaveri iskee? Näittekö minkä maalin kaveri iskee? Ja venäläispelaajat katsovat kentällä, että herranjestas, mitä siellä tapahtui. Kyllä tekee MM-historian yhden hienoimmista maaleista. Ei mitään muuta voi sanoa. Katsokaa, sinne lätty kiinni ja Konstantin Padulin katsoo, että taivas varjele, mitä sieltä tulee. Sieltä tulee maali. Underwater boom. Ei tuli momentti, mä veikkaan, että me oltais voitettu jos on 3v3. Mäkin veikkaan kyllä näin, kun nyt ei tunnu samalta. Tiittelee kyllä vaan tuntuu hyvältä. Apua. Sitten lähdetään kulje. Hei. Joo. Mitä siis? Mitä vitsiä? No, Missä se menee? mulla ei boostia! Oi! Nice. Sieltä scoopattiin sieltä maalin puolelta kyllä niin. I only wanted boost. Ja läpi ajoilu! Ja siitä backboardi ja sieltä... Mulla ei boostia, mä veikkaan. Mä vein. Hyvä vaihto siellä. Vitsi mä ounaan näitä äijää! Oi. Viimeistä päivää! Äijät meni ihan nakkikistolle! Mitä tästä on? Ihan hullu toi eka käy. Oi vitsi! Nätti. Oi oi! Niistä jos sä kuulet, kun Antti on silleen, et me kehutaan jotain tyyppejä ja sit Antti on, mitkä Miksi näitä maali on toi oli? kuulemaan? Joo! Ei! Vitsi voi olla! Mä panikoin niin paljon! Sen takia mä otan diamond. No niin, nyt on Grand Champion. Ota sä. Näytetään pojille, miten me pelataan. Just näin. Kato, tästä lähtee. No niin, siitä. No niin. Noin. Noin. Tää ihme. Keskelle tulee vaan laakana. Kyllä. Siinä kommunikaatio oli jo avaa. Mä menin ihan sokeena myyränä tuonne osaan. Siis niinku siinä oltiin kyllä niinku just ajallaan, että tuolla lopalla. Nois. Mitä vitsi, tää on vihuauto? Mä luulen, että sä oot sinä. Vissi. Mä en tiedä mitä te teette, se on. Ai, mitä ihmettä? Miksi se hidastui se pallo? Niin. Miten tolle voi käydä? Mitä ihmettä? Ei voi, ei! Mitä? Mitä vitsiä? My bad. Mä en Voi vitsi. Ismo Hiiri kattoo vielä tän. Suolaa-haavoja. Oi. Mitä vitsiä? Mä en ota. Mä olin ihan alasti siellä vielä ja postimies tuli ovelle. Jaha, mitäs pojat haluu joululahjaksi? Maailman rauhan. Hyvä vastaus sen täältä. Mitäs mä haluaisin? Leipäkän pelipaidat. Sieltä tulee kyllä pelkkiä bängereitä. Ensin maailman rauha. Miten voi niinku parantaa? Voi vitsi tää. Michelin mies. Tulee suolta.
kun on Sigma. Hyvä tatsi. Mene muili. Mulla ei oo boost, mut mä jaan haastan. Mä varmaan saan tää. Vitsi, Mä niin tää mä vielä. Yes, save. Mulla ei boostia. Niillä on 2 McQueenia. Niillä on 3 McQueenia. Ei oo, yksi on fennikki. Ai okei, se vaan oli tolleen just oikeassa valossa. Näytti ihan salamalta. Onks niillä 2 fennikkiä? On. Joo, siis, Mä tän kyllä Niillä on 2 kerran. fennikkiä. ja niillä on 2 fennekkiä, jos mistä puhut. Siis 2 McQueenia. Ei oo, kun 2 fennikkiä. Siellä menee 1, siinä toi. Holy frick. Oi, Oi. nöyryytys. Mä tykkään. Ne ei oo päässyt yhtään Janite klaaniin, niin se on laittanut se Steam-nimeä ton klaani teki. Ei vitsi. Toi on aika surullista. Hyllys on. Symphony of Skills. Ai. Sori, mä oltiin huono. Kulmalipulle! Kulmalipulle! Joo. Oi. No jo rule number one is keskenään noin. Toi on aika rough. Toi on Ei. Toi on aika rough. Ei sinne Ei! voi! Miksi se meni tänään? Mä laitan keskellä. Siis eiks toi oo joku rule, että sitä ei saa breikkaa? Niin. Mun mielestä se on rule. Ei syöttö siihen! Oi vitsi! Siis, on se nöyrä. Mitä vitsiä täällä tapahtuu? Nice. Ei oo godlike! Peli mennyt edes 10 minuuttia. Siis mitä vitsiä täällä tapahtuu? Mites kaikki siellä on? Pätti ja Dark. Voinko tää nyt käyttää sen spellejä ihan oikeesti? Tää on ihan hirveet oikeesti. Siis vitsi tää pätti kuluttaa meidän aikaa. Okei, mä haluan voittaa tästä pelistä. Katsotko mä kuolen tähän hackeriin? Ai! Ai. Täällä on 3 ja ennen smoketti just. Mä TP ulos täältä. Ei vitsi, täällä on marsipaani. Nätti sinusta ikinä. Ei vitsi, ai! Bro. Mitä meidän PL tekee? Onks tuolla aito? Mitä? Meidän ES käveli vaan tossa tules! No niin, päte. Mä oikeesti Mitä? ihan todella lepällä, mä vaan sen. Lyödä viku potis. Siis, kuunnelkaa mua, mä oon game leader in game. Leader. Sai mun jingut. Se meni kaikille tunnin. Toi porra!
Toi on hienoa kyllä se kommittaa tolleen. Jep. Ai. Montadonke! Wow! Oi! Joo, se ei oo vaan jaksanut tulla tuhoon muita ihmisiä. Toi kysyy, et can I mid? Absolutely not. No vitsi rude. No. Musta tuntuu, että mä pikkaan tää. Mitä oma voi sanoa? Niin. Ja näin, näytettiin kuka on pelin midlaneja. Niin, vitsin petä meillä. Sun pitää aina vaan sanoa, että sä saat yhden pelin viikossa, niin sä haluaisit pelaa. Jep. Mitä rooliin, mitä sä haluat. Jep. Mitä? Kuinka sidasta ei oo? Siis ei hyvää päivää! Siis mä Ei mennä cross. Syvä hiljaisuus. Ei mitään hajua mitä pitäis. Mä otan tää autosta. Niin ei mulla oo mitään hajua mitä tässä pitää tehdä. Mennään ross. Mä lähden taas kriisit. Se kuolee. Vitsi, Mä kuolen. Magnus kuolee! Dive. Kui monesti tää ei päässää? Arani chakrame. Tää on ihan vitsi kova kombo. Jep, ihan vitsin sairas. Oho, se mittas. Pipo, pipo, pip. Lololol. Lololol. Hyvä Rani. Hei, miten mä voin käyttää mun R-painikkeen? Mitä tää toimii? Men kirja. Hei, Pete me ottaa Rani. Ei kun mä nyt luen mun skilleen. Mitä tapahtuu? Miten mä voin... Can be self-cast to kill Wraith King instantly. Miks? Miksi? Mitä? Mitä ihmettä. Vaikka mä olin ihan soosissa. Mut mä oon niinku Dendi. Ei ykkösessä. Tiedät, kun mä kuolen, niin I die for nothing. I don't die for nothing. I die for nothing. Kattelin siellä laidalla, kun mä ajattelin, että mä feksaan tossa tornin, niin se saa siihen sit vaan ultaa, ja sit mulla mukaan ultataan siihen se kuolee. Sitten on tuolla. Mikä tää Nyxin ongelma on? Perspiritti sen. Mä tarvii apua. Joo. Mä TP heti kun se... Okei, mä TP. Tuolla on level 6. Otetaan vastaan. Ahaa! Tää on ihan randomia mitä tästä tulee. Tähän kuoli. Vitsi ohi meni. Tää sieltä tulee toi. Combo combo! Hei.
Pete muistaa, kun se heräs ohi on aamu. Kyllä. Mä menin toisen tuliaseman patterin väliovelle ja läpäytin aamut monneille. Teijo 0 ja Huotari läpäytti aamu. Ota perupa tää. Nyt. Ja sieltä. Tää on perut. Joo, ja sinne niitä laitetaan. Tätä Treasurea ei saakaan kuule tuolta Community Marketista, niin. Täältä voisi vaikka lentää Batrider Variksella setti. Sitten täältä voisi tulla neuvostoliittolainen Ember Spirit, Sirppi ja Vasara setti. Nice. Onks? Mun mielestä Lore meni just jotenkin toisinpäin. Niin, se Kato mikä turkis ollaan tuolla aksella. Mitä vitsi? Toi on ihan vitsin tyylikäs. turkis. Kuka vitsi on syönyt mun patukat? Kuka söi mun patukat? Nyt joku kertoo. How dare you? Mitkä patukat? Täältä Niin, inventorista. Mikä patukka? Mä en tiedä mistä puhut. Mä en usko suhun, Roni. Se näyttää vähän syylliseltä. Vähän. Niin. Mä katon sua silmästä silmään. Tuohon tuli tommonen... Mikä tommonen juttu, että mä näin mitä sä sait. Kato. Näet sä? Mitä? Näet sä mitä mä sain? Oho! 20 inch! Mä oon ihan vitsi hidas. Lolle. Tuollakin on yksi, Loller. mä kävin ohi jo. Oi, kun tulee munaa. Kaunista. Niet molotov. Niet molotov. Valehteli enemmän kuin itse Poprikov. No ne itäraja juttuja. Mikä homma? Toi on kuhmolainen lasten iltalaulu. Kyllä, siihen on vain monet kerrat. Noniin, lähdetään. Tiedätkö sä oikeesti täällä? Video. Missä mä oon? Siellä me ollaan. Oi. Ei jaksa sitten puolella. Oi, kattokaa. Mä lähden bingoon täältä näin. Ai bingo on kyllä ihan eturintamassa siinä. No niin, ei oo breakdance kuin mikäkin oikeesti. More energy, more footwork. Kato kun mä menen. Mitä? Loppuks se jo? Damn. Come on. Siis mitä tässä tapahtuu? Miksi mä kaadun koko ajan? Siis noi tulipallot niinku knockbackkää, ne ei tee damagea itse. Toi laava vaan tekee damagea. Ai! Miten Kaurissa ei oo käynyt kertaakaan vielä? En mä oo tommosia. Ei, mitä vitsiä? En mä. Heti kun nousee ylös. Älä huoli. Mä heitän kakkosen ja... Nyt se on siinä. Se on panelista. Yksi avain. Aivot. Niin mitäköhän nää webemsit on? Tossa ei nyt oikein näytetty tää gameplay tuossa Joo, kuvassa. ei. Mitä? Mitä? Missä mä oon? Apua! Mitä? Ei! Mitä? Pääs mä eloon. Noniin. Ihan järkyttävät musiikit. Joo, siis hullut musat. Tulkaa haastaa. Fight me center. Mitä vitsi, ei sulla tommonen voi olla? Toi on ääs, kun laasuu.
Jumala hei. Miten nyt tää laserpit, se on ihan superhyvä. Missä on esteet? Apua! Hyppy, alas. Voi vitsi, tää on ylös. Hyppy, Höppö. hyppy, Kyykky. alas. Hyppy, alas, alas. Alas. Hyppy, hyppy. Hyppy, alas, alas. Ai, Alas, hyppy, alas, hyppy. ai. Oi, edes. Ai vitsi! Ei Jaria! Mitä vitsiä, jumala? Niin. Sä voitit jo, että mä teen. Vastataan dominanssia. Nyt lähti Hyvä. First to finish two laps. Mitä vitsiä, Patokin vanha karting-legenda. Ei sairas! Miksi mä oon näin huono? Tää on aika vaikeeta. Miten vitsi äijä porhaltaa siellä, kun minkä viimeisen... Oi! Mikä vitsi Tokio Drift? Tää on aina paha näissä matteissa, jos toinen saa vahvan aloituksen, niin toisen on vaikea saada kiinni, vai mitä tähän sanoo kauratyyny. Se on juurikin näin, ja kuten nähdään, momentumi on aivan järkyttävästi Sonkelin puolella tällä hetkellä. Pystyykö 4-0 jo. Bojack kiristämään hermonsa ja voittamaan vielä viiden defensitillä? 10 sekuntia aikaa, Bojackilla on aikamoinen kiire, jos tästä haluaa vielä... Oi, Bojack yrittää ja laittaa yhden rekkoon! Tasoittaa 1-5. Mutta peli on päättynyt ja Sonkeli voittaa. Tasoittaa. Aivan järkyttävän hyvä suoritus.